Hartilan lantion neutraalin asennon pysymistä etureisivenytyksessä. Asetu seinän viereen. Ota tuki seinästä. Irrota jalka irti lattiasta, tarttuen kädellä kiinni jalkaterästä. Asta reidet rinnakkain, koukistaen tukipolvea hieman. Lantio neutraalissa asennossa. Lantiokorin reunat samalla korkeudella. Häntä luosottaa kohden lattiaa. Aktivoiden vielä syvä vatsalihas. Vedä napa sisään ja ylöspäin kohden selkärankaa. Supistaa vielä lantion pohjan. Irrota ote, palauta jalka lattiaan. Nyt toinen puoli. Irrota jalka lattiasta, tarttuen kädellä jalka terästä. Reidet rinnakkain, koukistaan tukipolvea hieman. Lantio neutraalissa asennossa. Lantiokorin reunat samalla korkeudella. Supistaan syvät lihakset. Hyvä. Irrota ote. Palauta jalka takaisin lattiaan.